hyppelykuntopiiri, jossa aina palauttava hölkkäosuus välissä. Haaraperushyppely ensimmäinen liike. Ja ei kun liikkuu. Tähän kymmenkunta pieniä määriä tänään ja hyvä. Ja hölkkää rauhassa, pikkuhölkkää. Seuraava liike, meillä on syvä kyykkyhyppely. Ihan alalta. Tehdään 6 kertaa. Syvä kyykkyhyppely. Tulkaa aina siihen aitojen etupuolelle. Ja siitä. Ei muuta kuin menoksi. Takapuoli alas ja päätä kattoo. 6 jatkuvana. Aleksi, takapuoli alas. Hyvää ja rauhallista hölkkää. Joka toinen liike on vähän rankempi, joka toinen liike vähän helpompi tässä. Seuraavaksi sivu-sivuhyppely. Pienen hyppely, 10 per puoli. Helppo ajatus, tulkaa aitojen etupuolella aina. Aitojen etupuolella. Hyvä ja naama. Hyvä, ja liikkuu. Sivu-sivu, saa liikkua. Sivulle, se on pieni este koko aika. Sivulta sivulle liikutaan. Hyvä ja hölkkää, rauhallista hölkkää. Hyvä. Seuraava, jos äsken tehtiin syvältä kyykkyhyppely, niin tehdään jännehyppelynä. Eli puoli kyykkyhyppely. Jatkuva 6 kertaa. Kädet lanteella voi olla. Hyvä. Reidet tekee työt. Hyvä. Sitten taas kasvot tänne ja eteen taakse hyppely. Pikku hyppely. Taas pohkeille kiusaamista. 2-30 senttiä eteen taakse liikkuu. Hyvä. Ja seuraava liike taas enempi reisille. Eli polvet rintaan hyppely. Jos Esse tekee niin, että tulee välihypyn kanssa ja Aleksi ilman välihyppy. Ja 6 kertaa tehdään. Hyvää ja rauhallista hölkönkölkkää. Hyvä. Ja ihan pohjehyppely paikalla. Vähän eteenpäin taas. Hyvä. 2 liikettä jäljellä. Yhden jalan pomput silleen, että vapaa jalka vie aina taakse, hyppää, vie taakse, hyppää. Tehdään 5 per puoli. Jalka taakse, vapaa jalka taakse, sieltä lähtee. Ja ponnistaa vapari ylös, 5 kertaa per koipi. Hakee rytmi. Hyvä. Ja pienhölkkä. Ja viimeisenä liikkeellä meillä on kevennetyt pohjehyppelyt. Eli aidasta kiinni ja käsillä kevennetään. Saadaan nopeampi kontakti kuin normaalisti. Helppo, nopea kontakti. Se oli siinä.